Mulla on tässä esimerkkitapauksena nyt ensiksi Furlex 200, 300 ja 400 ovat ihan samanlaisia muuten, paitsi osat ovat tietysti järeämpiä. Huoletaan ensiksi tämä fallileikari. Täällä on 2 laakerikanavaa ja täällä on selvät kolot, mistä rasvaa voidaan laittaa pari tippaa sisään. Sitten kevyt pyöräytys ja fallileikari on huollettu. Tässä alaleikarissa meillä on 4 laakerikanavaa, 1, 2, 3 ja 4. Ja näistä tärkeitä ovat 1, 3 ja 4. Tämä ykköskanava me saadaan rasvattua sillä tavalla, että irrotetaan tämä ruuvi täältä, tai nämä ruuvit, niitä on 2 kappaletta, yksi kummallakin puolella. Ja nämä ruuvit on ne, jotka pitää tämän profiilin paikallaan tässä alaleikarissa. Nostetaan tämä fundamentti täältä ylös yhtä aikaa profiilin kanssa. Ja täältä löytyy sitten reikä, josta laitetaan taas pari tippaa rasvaa sisään. Ja nyt sitten hyvin tärkeä asia, kun tämä profiili laitetaan takaisin paikalleen. Tässä profiilissa on reikä, jonka tämä ruuvin kärki pitää osua. Ja työnnetään tämä takaisin tänne paikalleen, fundamentti päälle, haetaan se reikä tuolta noin ja sitten ruuvataan kiinni. Ja se ruuvaus täytyy tapahtua lujalla kädellä. Sitten kakkoskanava oli tärkeä. Tässä on selvä reikä, mistä me saadaan tätä rasvaa työnnettyä sisään, pari tippaa rasvaa sisään, pyöräytys. Ja sitten mennään tähän neloskanavaan, joka on tärkeä. Tänne pari tippaa rasvaa, autetaan vaikka puutikulla sitä rasvaa menemään tuonne laakerikanaviin. Ja lopulta sitten tämä kolmoskanava, joka nyt ei ole yhtä tärkeä, mutta se tukee tätä halsikulman rengasta. Mutta kun se nyt on tässä näin esillä, niin rasvataan se samalla tavalla pari tippaa, autetaan puutikulla rasvan meneminen sisään. Ja Furlex on huollettu. Mulla on tässä esimerkkinä myöskin 100-sarjalainen, eli A-sarjan Furlexi. Tässä on ihan samalla tavalla kuin tässä 200-sissakin 2 laakerikanavaa fallileikarissa, 1, 2, 3, 4 laakerikanavaa alaleikarissa ja jälleen työnnetään rasvaa näihin fallileikareiden laakerikanaviin, pieni pyöräytys, fallileikari on huollettu ja täällä alaleikarissa ykköskanava on tämä ruuvin alla, ruuvi pois, rasvaa sinne niin pari tippaa halsikulmaa varten. Tässä on 2 reikää, josta rasvaa sisään ja lopulta täällä alhaalta pari tippaa rasvaa tähän laakerikanavaan. Ja 1 ja 4 on tässä hyvin tärkeitä, koska sen ympärillä Furlex pyörii. 2 ja 3 ovat tätä halsikulman yhtä kierrosta varten. Ja näin on 100-sarjanikin huollettu. Mulla nyt ei ole tässä B- eikä C-sarjan Furlexia, joita on hyvin paljon vielä Suomen merillä, mutta ne ovat rakenteeltaan lähestulkoon samanlaiset. 2 laakerikanavaa ylhäällä, 1, 2, 3, 4 täällä alhaalla. Ja näin mulla on sitten huollettu tämäkin Furlexi. Lopuksi vielä pari tärkeää sanaa tästä falliohjurista, joka meillä on mastossa ohjaamassa nostinta pois profiilista. Se on tehty pehmeästä materiaalista niin, että se ei katkaisisi vaierinostimia, mutta yhtä kaikki taas vaierinostin kuluttaa tätä ohjuria täältä sisältä. Siinä vaiheessa, kun se alkaa puhjeta täältä tämä ohjuri, niin on aika vaihtaa uusi falliohjuri mastoon. Ne, joilla on köysinostimet, niillä on tilanne helpompi, koska köysi ei luonnollisestikaan kuluta tätä ohjuria samalla tavalla.